Minä ja mun laulava lintukoira Tara ollaan täällä menossa nyt kohti Muoniota. Tie on aika upean näköinen, korkeuseroja on melko tavalla. Laulappa Tara joku laulu. Taivas on lopultakin vähän sinervöinyt. Täällä on ollut paljon sellaista kumpupilveä. Tuntuu, että koko paikka on ollut sumussa, mutta tämä päivä onkin vähän kirkkaampi. Täällä on oikein komeet ja mäkiset maisemat. Tuntureita tunturin perään. Ja loppuu vielä serenaadi laulavalta lintukoiralta Taralta. Tara, laulapas jotakin.